No niin, eli siis tarkoitus on sitsata tällaiseen Pemariin, millä käy vaan ajelee vähän radalla, niin kemppiperä, homma alkaa sillä. Se laitetaan nosturille. Katsotaan, että ne on kondiksessa. Sitten otetaan akunkenkä irti ja nostetaan autoa ylös ja aletaan ihmettelemään sitten enemmän. Seuraavaksi tehdään silleesti, että otetaan tuolta takakopasta pultti irti, millä murikka on takaa kiinni korissa. Täältä edestä otetaan kanssa pultit pois ja kardaani pois. Että saadaan tiputettua ja kallistettua vähän tota murikkaa alakenoon, niin päästään sitten helpommin käsiksi tonne tasauspyörästä. Ja tosiaan kaikissa autoissa ei ole samanlainen systeemi. On jäykällä akselilla ja sitten on niin sanotulla retkuperällä, eli tällaisella. Lasketaan tuolta vanhat öljyt pihalle ja aletaan katsomaan, mitä tuo sisältä. Vanhat peräöljyt sieltä astiaan ja aletaan purkaa enemmän kuin saadaan öljyt pois. Vanhat peräöljyt lasketaan pois. Aletaan ottaa pultteja täältä pois ja tiputetaan koko murikka pöydälle, niin nyt sataa se pöydällä. Toivotaan, että se mahtuu tulemaan tuolta, että tuot vakaajan tankoa tarvitsisi ottaa pois. Vähän tuo karkaan kiinni. No, ei se mitään. Otetaan isompia työkaluja. En varmaan meinaa ikinä, kun ne pois täältä. Mä en ole ikinä tällaisesta purkannut. Perää pois ne. Tää on yksi aika iso kysymysmerkki. Joo. Otan sen kohta. Noin vetarit nyt. On kyllä hyvä, kun aina kaikissa Kariamu-filmeissä ja kaikissa. Ne vaan tekee, tiedätkö, näin, kun ne lähtee ne kaikki pultit ja kaikki ihan heittämällä auki, mutta... Lähtispä ne todellisuudessakin sitten. Ei ristus. Onneksi. On eri kokoisia kun... Joo, eli... Tosiaan nyt sieltä vetarit irti ja ite murikka irti. Mulla on tällainen laatikko. Laatikko nostin tässä kaverina pitämässä tuo ylhäällä. Kartaani meinaa olla vähän siellä juntturas. Tarvii se taistella. No niin, saatiin taistella tuo kartaani tuolta laipasta irti. Se oli aika piukeessa siellä, mutta murikka pois. Purataan täältä nyt tuo vakaajantanko pois. Voi olla, että riittää, että ottaa täältä sen pois, että sen saa käännettyä tänne alas. En osaa siihen vielä sanoa yhtään mitään, koska en ole ikinä tällaisesta tosiaan perää purkanut pois. Nyt on vakaajantanko taisteltu paikoilta ja katsotaan, että riittääkö se, että sen käänsi tolleen alaspäin, että mahtuuko se tulemaan sieltä vai ei. Vakaaja ei saa käännettyä alaspäin enempää, koska pakoputki on tiellä ja en viittis. Tätä pakoputkia alkaa purkamaan. Ja otan seuraavaksi noin takakopan pultit pois ja katon sitten, että jos se mahtuu tulemaan tuo murikka pois tuolta. Nyt on perän koppa irti. Tän pois myös hitsata tässä, mutta mä oon sen verran mukavuuden halunnut, että mä otan sen tuonne pöydälle. Ennen sitä putsataan rasvan poistoaineella, pre-cleanerillä tai mitä noita nyt on. Pre-cleanerillä jos putsataan, niin se kannattaa sen jälkeen polttaa se rasva pois tuolta, ettei käy sille, että se räjähtää naamulla. Tähän on monta eri variaatiota, miten tää hitsataan. Mutta mä oon itse todennut kaikkein parhaaksen, että ensin pikkuhampaat täpätään ristiin mahdollisimman paljon molemmin puolin toisiinsa kiinni. Ja sen jälkeen se hitsataan täältä hampaat tänne itse kehtoon kiinni.
Koska se ei silloin rasita tätä ristitappia, mikä pitää näitä pieniä hampaita. Kun jotkut hitsaa myös perät niin, että ne tekee tänne väleihin laput ja hitsaa tästä sen ympäri. Mutta siinä on just se, että kun se pääsee tärisemään ja hakkaamaan, se rasittaa tota ristitappia ja se ristitappi sorvaa itsellensä tonne koloa näin päin. Jotenka siis nyt tehdään silleen, että vedetään tonne täpit, tonne, käännetään ympäri, sitten ristiin, sitten taas käännetään ja ympäri ja ympäri. Ja siinä on se, että kun nää hitsataan täältä näin, niin jos sun tarvii joskus vielä päästä tänne käsiksi, lyömään vaikka vetarin natsa pois, niin sä pääset tätä kautta sinne käsiksi. Mutta jos sulle on hitsattu lappu tähän, ethän se pääse enää sinne. Joo, se on putsattu. Nyt lyödään kemppi seinää kiinni ja aletaan tusaamaan. Nyt se on joka kulmasta täpätty, pyöräytetään sit vielä. Näin me saada tässä sit pyöräytettyä, mutta pyöräytetään sit kohta ja täpätään se joka paikassa näin ja sitten aletaan vasta hitsailemaan. Kokonaan kiinni. Saadaan kestämään se. Katsotaan. Tän takia se mahdollisimman hyvin putsataan ja poltetaan se rasvan poisto sieltä pois. Meinaa se kun tekee ton, se voi tehdä räjähysefektiä, lähtee pipo päästä. Ei siis sillä, että olisi kokemusta, mutta tää oli onneksi tällään laimeen. Hänen taas sen hetki pottaa sieltä öljyä ja muita pois ja vedetään se loppuun. Se on nyt hitsattu. Tuolta, koko matkalta. Ja tänne jää tällaista pientä hitsausröpöä, niin nää kaikki mahdollisimman hyvin puhtaaksi. Just sen takia, että kun nää irtoo kuitenkin jossain vaiheessa, suurin osa ne tippuu sit tonne ja ne hajottaa pinionin ja ison välityspyörän. Putsataan noin ja sitten siihen voikin oikeastaan alkaa liimailemaan tai nostetaan paikoilleen ja se liimataan koppa kiinni. Uudet öljyt sinne ja sitten ei muuta kuin betoni. Palaa vieläkin vähän. Hyvä. Semmonen. Sieltä putka. On kyllä pirun kätevä tollaan. 200 kemppi. Hienosti se jaksaa sen sulattaa. Sulattaa hienosti kyllä. Hiukan ehkä positiivisesti yllätyy jopa. Että jaksaa noinkin hyvin tollaan pienkone sulattaa. Mitään paksumpaa oikeastaan ennen hitsattu. Semmonen sit nyt tuli ja tämähän on siis tulossa jäärata-autoon. Näitähän ei tieliikenneautoon saa tehdä. Tehdään ja noin poispäin, että se muistakaa ja nyt tehdään vielä sellainen juttu, että annetaan se vähän aikaa jäähtyä. Täällä on pientä nököä jäänyt, niin kutsutaan niitä teräsharjalla ja alttapäämetselillä. No, oikeastaan mielikuvitus on rajana sen kanssa, millä tätä voi putsata. Kun se on jäähtynyt, niin puhalletaan vielä paineilmalla kaikki kököt sieltä pois. Ja me tehdään nyt niin, että me laitetaan vanhat peräöljyt sinne, ajetaan sillä hetki, saadaan niin sanotusti huuhaltua se, lasketaan vanhat öljyt pois, niin sieltä tulee viimeisetkin roskat ulos ja sitten laitetaan uudet öljyt sisään. No on poispäin.
Eipä siinä oikeastaan sitten muuta kuin jähtyä ja putsaus ja kiinni ja kovaa.